Sinulla oli aina se tunne, eikö niin? Se aavistus, joka tuntui tulevan tyhjästä, mutta joka jäi kummittelemaan. Jotain sydämessäsi, intuitiivissasi, kertoi, että tämän henkilön kohdalla oli enemmän kuin silmä oli nähnyt. Vaikka tilanteet näyttivät päinvasemmistoliittotaisilta, sinulla oli lähes horjumaton varmuus siitä, että jotain suurta, jotain voimakasta, oli tapahtumassa elämän kulissien takana. Ehkä et tiennyt, että tämä intuitio yritti ohjata sinua kohti totuutta, joka nyt vihdoin nousee pintaan. Enkelisi haluavat sinun ymmärtävän tänään, että tämä totuus tästä henkilöstä, joka ehkä oli piilossa tai kätketty, on nyt paljastumassa. Kaikki merkit, kaikki tunteet siitä, että tämä henkilö oli erityinen, että teidän välillänne tapahtui jotain suurta, valmistelivat sinua tätä hetkeä varten. Nyt lopultakin palapelit alkavat loksahtaa paikoilleen, ja tulet huomaamaan, että kaikki mitä sydämesi kuiskasi oli täysin oikein. Alusta asti sinun ja tämän henkilön välillä oli erilainen yhteys. Ehkä se oli katse, sana tai jopa hiljaisuus, joka tuntui kantavan suurempaa painoa kuin mikään muu vuorovaikutus, jota olit koskaan kokenut. Siinä oli jotain erityistä siinä tavassa, jolla hän käyttäytyi ympärilläsi, vaikka yritti peittää sen. Enkelisi ohjasivat sinua huomaamaan hienovaraiset yksityiskohdat, kuten pienet teot ja eleet, jotka paljastivat sen, mitä hän ei voinut ilmaista sanoin. Tämä henkilö, vaikka yritti piilottaa, häntä kosketettiin suuremmalla voimalla kuin hän pystyi hallitsemaan. Herätit hänessä tunteita, jotka saivat hänet kyseenalaistamaan kykynsä ymmärtää, mitä hänen sydämessään tapahtui. Pohjimmiltaan hän tiesi, että teidän välillänne oli jotain erilaista, jotain mikä liikutti häntä syvällä tavalla. Mutta pelko, epäilykset ja ehkäpä menneet kokemukset saivat hänet epäröimään myöntää sitä mitä tunsi. Enkelisi näyttävät nyt, että tämä sisäinen konflikti, jonka tämä henkilö on käynyt läpi, taistelu tunteiden ja pelkojen välillä, on saamassa ratkaisunsa. Olet aina tiennyt sydämesi pohjassa, että hän taisteli näitä tunteita vastaan. Joka kerta kun hän vaikutti etääntyvän tai vaipui hiljaisuuteen, saatoit tuntea, että jotain syvempää tapahtui, jotain mitä hän ei voinut hallita. Ja nyt totuus alkaa paljastua. Tämä henkilö, joka niin monesti yritti järkeillä tunteitaan, alkaa ymmärtää, ettei voi enää taistella sitä vastaan, mitä hänen sydämensä kertoo. Hän alkaa tajuta, että universumin lähettämät merkit, ja jotka sinä olet tunnistanut jo niin kauan sitteni, ovat todellisia. Nämä ennakointisi, se varmuus, että välillänne oli jotain enemmän, olivat aina oikeassa. Ja nyt hänkin alkaa nähdä sen. Enkelisi haluavat sinun tietävän, että kaikki mitä olet tuntenut, kaikki ne hetket jolloin epäilit itseäsi, kysyit itseltäsi olitko kuvitellut kaiken, olivat osa suurempaa prosessia. Sinua valmisteltiin tätä hetkeä varten. Kaikki mikä tuntui epäselvältä, alkaa nyt saada merkityksen. Yhteys, jota jaatte, on totta, on syvällinen ja on saamassa selkeämmän ja konkreettisemman muodon. Siitä mikä sinulle ehkä on ollut vaikeaa tähän asti, on se tosiasia, että tämä henkilö, vaikka tunsi yhteyden, oli peloissaan. Peloissaan avautumisesta, pelko puolustusten laskemisesta ja ennen kaikkea pelko satuttamisesta. Hän tiesi, että antamalla näiden tunteiden tulla esiin, hän altistui tavalla, johon ei ollut tottunut. Mutta nyt hän ei enää voi sivuuttaa sitä painetta, jonka hän tuntee sydämessään myöntääkseen totuuden. Enkelit kertovat sinulle, että on aika valmistautua, koska tämä henkilö on juuri avautumassa tavalla, jota et ehkä odottanut. Se mitä olet aina tiennyt sydämessäsi, että siellä oli rakkautta, hellyyttä ja kaipuuta hänen puoleltaan, tulee nyt selvästi esille. Hänen ympärilleen rakentamansa muurit alkavat sortua, eikä hän pysty enää piilottamaan tunteitaan. Mutta on tärkeä oppitunti, jonka enkelit haluavat sinun ottaa tästä hetkestä mukaasi. Kärsivällisyys ja luottamus, joita olet tähän asti osoittanut, ovat olleet ratkaisevia. Vaikka olosuhteet vaikuttivat toisinaan toisin, säilytit uskosi siihen mitä tunsit. Ja juuri tämä usko nyt palkitaan. Universumi yritti kertoa sinulle koko ajan,
että tämä tarina ei ollut vielä ohi, ja että sinulla oli ratkaiseva rooli tämän henkilön elämässä. Nyt tämä totuus alkaa ilmetä. Pian tämä henkilö on valmis sanomaan sen, minkä olet aina tiennyt. Hän on valmis myöntämään, ettei voi enää taistella tuntemuksiaan vastaan, ja että juuri sinä olet syy siihen, miksi hän on tuntenut niin monia ristiriitaisia tunteita. Ei ole merkitystä, kuinka kauan on kulunut tai kuinka monta esteitä on tullut vastaan, totuus on aina ollut läsnä. Olit kärsivällinen, pysyit uskollisena sydämesi äänelle, ja nyt olet valmis näkemään tämän matkan saapuvan uuteen vaiheeseen. Tämä uusi vaihe ei kuitenkaan tule ilman haasteita. Tämä henkilö saattaa edelleen tuntea pelkoa, saattaa epäröidä hetkittäin, koska sydämen täydellinen avaaminen ei ole helppoa niille, jotka ovat jo kärsineet. Mutta enkelisi pyytävät sinua jatkamaan luottamista, sillä olet jo selviytynyt vaikeimmasta osasta. Tästä hetkestä eteenpäin onkin kyse siitä, että jatkat valona hänen elämässään, antaen hänen tuntea olonsa turvalliseksi ollakseen oma itsensä, ilman pelkoa, ilman varaumia. Olet aina ollut oikeassa, ja nyt totuus on vihdoin paljastumassa kokonaan. Pidä kiinni uskostasi, ja valmistaudu siihen, mitä universumilla on varattuna teille. Nyt kun tämä totuus alkaa paljastua, saatat tuntea sydämesi keventyvän. Kaikki ne epäilyn hetket, epävarmuus, ovat antamassa tilaa selkeydelle. Muista kuitenkin, että tämä on vasta uuden vaiheen alkumatkallasi. Edessä oleva vaatii vielä enemmän sinulta, kärsivällisyyttä, ymmärrystä ja ennen kaikkea rakkautta. Sillä kuten olet tuntenut niin kauan, tämä henkilö alkaa myös tunnistaa välillänne vallitsevan syvyyden. Kuvittele hetkeksi, miltä hänen on täytynyt tuntua. Joku, joka niin kauan on yrittänyt hallita tunteitaan, pitää sydämensä suljettuna, nyt kohtaa totuuden, jota hän ei enää voi sivuuttaa. Hän tuntee voiman, joka vetää häntä kohti, jotain, joka ylittää logiikan tai järjen. Tämä rakkaus, tämä yhteys, on niin voimakas, että se saa hänet kyseenalaistamaan kaiken sen, mihin hän on uskonut suhteista, siitä miten rakastaa ja olla rakastettu. Enkelisi paljastavat, että tämä henkilö on sisäisessä todellisessa muutoksessa. Vaikka hän olisi yrittänyt taistella tunteitaan vastaan, hän alkaa nyt ymmärtää, ettei voi enää paeta. Ja se pelottaa häntä. Hänen näkökulmastaan antautuminen sille, mitä tuntee, tarkoittaa luopumista hallinnasta, joka hänellä on aina ollut omasta tunneelämästään. Ja tehdessään niin hän tuntee olevansa haavoittuvainen tavalla, jota hän ei koskaan kuvitellutkaan. Tämä haavoittuvuus on hänelle uusi aluevaltaus, jotain joka vaatii rohkeutta ja paljon luottamusta. Hän tietää, että avatessaan itsensä sinulle, hän laskee kaikki puolustusmekanisminsa, paljastaen osia itsestään, joita hän on pitänyt piilossa jopa itseltään. Siksi vaikka rakkaus onkin kukkimassa, tulee olemaan hetkiä epäröinnille. Hän tarvitsee tuntea, että lähestyessään häntä ei tuomita, ja että tämä tunne on aito ja turvallinen. Enkelit haluavat sinun ymmärtävän, että tämä prosessi ei koske vain häntä, vaan teitä molempia. Molemmat opettelevat syviä läksyjä rakkaudesta, luottamuksesta ja antautumisesta. Te olette päätyneet toistenne elämään suuremman syyn takia, ja nyt kun tämä totuus nousee esiin, on aika antaa rakkauden johdattaa tätä polkua. Se tarkoittaa kärsivällisyyttä silloin, kun hän epäröi, ymmärryksen tarjoamista, kun hän sulkeutuu, ja jatkuvaa osoittamista siitä, että, haasteista huolimatta, olet hänen rinnallaan. Tämä rakkaus, joka nousee tai paremminkin, joka paljastuu, on syvempi kuin mikään aiempi, mitä hän on kokenut. Ja tämä nostaa esiin kaikki hänen syvimmät pelkonsa. Pelko menettämisestä, pelko siitä, ettei ole tarpeeksi hyvä, pelko siitä, että kaikki tämä on illuusiota. Nämä pelot ovat todellisia hänelle, ja on tärkeää, että olet tietoinen siitä, että vaikka hän lähestyy, nämä epävarmuudet voivat saada hänet perääntymään silloin tällöin. Mutta niin kuin aina sydämessäsi olet tiennyt, tämä rakkaus on totta. Ja ajan myötä hän alkaa ymmärtää, ettei tarvitse pelätä sitä, mitä tuntee. Enkelisi ohjaavat tätä prosessia, huolehtien siitä, että kaikki tapahtuu oikeaan aikaan, niin että molemmat ovat valmiita elämään tätä tarinaa täysin ja ilman varauksia.
Se mitä nyt näet ovat ensimmäiset merkit syvästä muutoksesta. Herääminen johonkin suurempaan, johonkin joka voi muuttaa täysin teidän molempien elämän. Ja siinä vaiheessa sinusta tulee entistä tärkeämpi hänelle. Olet ankkuri, henkilö joka tuo vakautta ja turvaa tämän tunteiden myllerryksen keskelle, jota hän parhaillaan kokee. Ei siksi, että sinun tarvitsisi ratkaista hänen ongelmiaan, vaan koska läsnäolosi, hellyytesi ja tukesi saavat hänet tuntemaan olonsa vähemmän yksinäiseksi tässä prosessissa. Sitä mukaan kun hän avautuu, hän tukeutuu sinuun enemmän kuin koskaan, etsien lohdutuksen lisäksi myös varmuutta siitä, ettei hän taistele yksin. Enkelisi haluavat sinun tietävän, että edessänne oleva polku on täynnä siunauksia. Mutta samalla se on polku, joka vaatii antautumista. Teitä molempia pyydetään luottamaan toisiinne tavalla, jolla ette ehkä ole koskaan luottaneet kehenkään muuhun. Tämä itsessään on haaste. Loppujen lopuksi avautua näin sydämen pohjasta ei ole helppoa. Mutta juuri sitä universumi nyt pyytää, että molemmat sallitte itsenne olla haavoittuvia, että antaudutte tälle rakkaudelle, tietäen, että lopulta matka tulee olemaan palkitseva. Tämä henkilö, joka pitkään peitti tunteensa, alkaa nyt vapautua näistä kahleista. Hän tuntee, että kanssasi hän voi olla todellinen itsensä, pelkäämättä tuomiota tai hylkäystä. Tämä tunne on hänelle uusi, koska aikaisemmin hän ei ole koskaan tuntenut oloaan täysin turvalliseksi ollakseen aito tunteidensa suhteen. Tämän sinä olet tuonut hänen elämäänsä, tilan, missä hän voi ilmaista itseään vapaasti, jossa hän tietää tulevansa hyväksytyksi. Kuitenkin tämä tunneperäinen vapaus tulee omien haasteidensa kanssa. Välillä hän saattaa tuntea, että avautuu liikaa, menettävänsä hallinnan. Näinä hetkinä hän saattaa yrittää vetäytyä pois. Se ei tarkoita, ettei hän rakastaisi sinua, vaan että hän sopeutuu vielä tähän uuteen todellisuuteen. Siksi enkelisi pyytävät sinua olemaan kärsivällinen, antamaan tilaa tarvittaessa, mutta myös olemaan läsnä silloin, kun hän tarvitsee. Mitä te rakennatte yhdessä, on jotain harvinaista, jotain mitä monet etsivät, mutta harvat löytävät. Rakkaus, joka perustuu totuuteen, luottamukseen ja todelliseen haluun nähdä toisen kasvavan ja olevan onnellinen. Enkelinne ohjaavat tätä matkaa, koska he tietävät teidän potentiaalin luoda jotain poikkeuksellista yhdessä. Mutta, kuten kaikessa mikä todella on vaivan arvoista, tämä vaatii ponnisteluja, omistautumista ja ennen kaikkea uskoa. Vaikka haasteet ilmestyvät, muista, että kaikki minkä olet tuntenut tähän asti, kaikki ennen mikä on tuonut sinut tähän, oli oikein. Tämä rakkaus on todellinen. Ja nyt kun totuus tulee esiin, on aika omaksua se mitä universumi on varannut teille. Paljon on vielä tulossa, ja enkelinne ovat kanssasi joka askeleella, ohjaten ja suojellen, jotta tämä tie olisi valon ja rakkauden täyttämä. Ajan myötä tämän välillänne syvenevän yhteyden myötä, alat huomata hienovaraisia, mutta voimakkaita muutoksia tämän henkilön käytöksessä. Pienet eleet, katseet ja sanat, joita ei aiemmin ollut, alkavat ilmestyä. Ehkä hän ei vielä pysty sanoin ilmaisemaan täysin mitä tuntee, mutta hänen teot puhuvat kovempaa kuin mikään rakkauden julistus. Yksityiskohdissa tulet näkemään totuuden paljastuvan. Odottamaton hymy, pidempi kosketus, tai jopa se tapa, miten hän näyttää avautuvan helpommin rinnallasi. Kaikki tämä on osa emotionaalista kypsymisprosessia, joka tapahtuu hänessä. Enkelinne työskentelevät auttaakseen häntä vapautumaan vanhoista tusista ja peloista, jotka pitivät häntä vangittuna. Joka päivä hän alkaa luottamaan hieman enemmän, uskomaan hieman enemmän rakkauteen, jota tuntee sinua kohtaan. Syvällä sisimmässään hän tietää, että olit aina oikea ihminen, henkilö jonka kanssa hän voi olla aidosti, ilman naamioita, joita hän on niin kauan joutunut käyttämään. Tämä muutos ei ole vain tunnetason, vaan myös henkistä laatua. Enkelit näyttävät, että välillänne on suurempi tarkoitus kuin silmät voivat nähdä. Se on tarkoitettu tuomaan parantumista sekä hänelle että sinulle. Siksi tunsitkin niin vahvaa sidettä tuohon henkilöön alusta asti. Näit näkymättömän voiman ohjaavan sinua tuohon suuntaan, kehottaen luottamaan siihen, mitä tunsit, vaikka tilanteet olivat sekavia tai vaikeita. Olet aina tiennyt, että hänessä oli jotain erilaista, jotain joka kosketti sydäntäsi syvällisesti. Ja nyt hänkin alkaa tuntea samoin. Enkelit paljastavat,
että tulevina päivinä ja viikkoina hän alkaa avautumaan vielä enemmän. Havaitset, että taakka, jonka hän kantoi sydämessään, alkaa haihtua, korvautuen uudella keveydellä, uudella toivolla. Tämä on uuden vaiheen alku, vaiheen, jossa voitte kumpikin kokea puhtaampaa, aitompaa rakkautta. Samalla on tärkeää ymmärtää, että tämä matka ei tule olemaan ilman haasteita. Vaikka rakkaus kukoistaa, vanhat pelot ja epävarmuudet saattavat silti nousta pintaan aika ajoin. Hän saattaa kokea hetkiä, jolloin tuntee olonsa ylikuormitetuksi tunteillaan, ja se voi saada hänet epäröimään. Enkelisi haluavat sinun olevan valmistautunut tähän, tietäen, että näiden takaiskujenkin keskellä edessänne on kasvun ja valon tie. Yksi suurimmista haasteista hänelle tällä hetkellä on oppia luottamaan täysin siihen, mitä tuntee. Hän on käyttänyt niin paljon aikaa yrittäen suojella sydäntään, että nyt salliessaan itsensä tuntea uudelleen, hän on löytämässä uudelleen sen, mitä merkitsee antaa rakkaudelle. Tämä prosessi voi olla pelottava. Hän saattaa tuntea menettävänsä kontrollin, ja se pelottaa häntä. Tässä vaiheessa sinusta tulee olennainen, ei pakottamaan mitään, vaan olemaan turvasatama, jossa hän voi levätä, tuntea olonsa tervetulleeksi ja rakastetuksi. Enkelit pyytävät sinua olemaan kärsivällinen. Muista, että samoin kuin sinulla oli aikaa käsitellä omia tunteitasi ja ymmärtää, mitä teidän välillänne tapahtui, hän tarvitsee myös tuon ajan. Todellinen rakkaus ei ole kiireellistä, se rakentuu rauhassa, luottamuksen kautta, ja juuri sitä tapahtuu nyt. Joka päivä hän huomaa voivansa luottaa sinuun enemmän, voida avautua enemmän, tietäen, että olet henkilö, johon hän voi luottaa kaikkina hetkinä. Ja tämä luottamus, tämä varmuus, vahvistaa siteitä välillänne. Ajan myötä hän alkaa luonnollisesti laskea puolustustaan, pelkäämättä tapahtumien kulkua. Koska hän alkaa ymmärtää, että välillänne oleva rakkaus on erilaista kuin mikään, mitä hän on aiemmin kokenut. Tämä rakkaus ei tule samoilla ehdoilla ja rajoituksilla kuin mitä hän on menneisyydessä kokenut. Se on vapaata, se on todellista, ja ennen kaikkea, se on turvallista. Kuitenkin enkelit haluavat myös sinun tietävän, että tämä prosessi ei ole yksipuolinen. Vaikka hän käy läpi suurta itsetutkiskelun ja parantumisen aikaa, myös sinulla on oma matkasi. On tärkeää, että jatkat huolenpitoa itsestäsi, vahvistat omaa itsetuntoasi ja luottamustasi. Älä anna pelon tai epäilyksen poiketa suunnasta. Itseesi luottamus heijastuu suhteeseen, jonka rakennatte yhdessä. Ja tähän liittyen enkelit antavat erityisen viestin sinulle. Se tunne, jonka tunsit alusta asti, että tämä henkilö oli tärkeä elämässäsi, oli oikea. Kaikki sekava, kaikki miltä tuntui, ettei mikään järkeillyt, alkaa nyt asettua paikoilleen. Tämä on se hetki, jolloin piiloon jääneet totuudet alkavat nousta esiin, ja huomaat, että sydämesi oli ohjannut sinua oikeaan suuntaan koko ajan. Nyt, kun tämä totuus tulee julki, on aika omaksua se, mitä universumilla on teille varattuna. Tämä valmistautuminen ei ole vain tunnepohjaista, vaan myös hengellistä. Teitä kumpaakin johdatellaan tielle, jossa rakkaus on voimanlähde, jossa parantuminen tapahtuu jaettujen yhteyksien kautta. Tämä yhteys, joka aiemmin saattoi tuntua hauraalta, vahvistuu nyt joka päivä. Aloitatte huomaamaan, että tämän henkilön läsnäolo elämässänne muuttuu jatkuvammaksi, läsnäolevammaksi. Hän haluaa olla lähempänä, etsii enemmän intiimejä hetkiä, keskusteluja, jakamista. Kaikki tämä on heijastus sisäisestä transformaatiosta, joka tapahtuu hänessä. Hän alkaa ymmärtää, että hänen tuntemansa rakkaus sinua kohtaan on todellista, vahvaa, ja että sen eteen kannattaa taistella. Enkelisi haluavat sinun tietävän, että tämä on suuri siirtymän hetki, jolloin monia asioita tapahtuu kulissien takana. Et ehkä näe kaikkea selvästi nyt, mutta he vakuuttavat sinulle, että tuleva on suuri suunnaus. Rakkaus, jonka olette pian kokemassa, tulee olemaan paljon syvällisempää kuin olisit osannut kuvitellakaan. Vaikka haasteita on edessä vielä paljon, sinua johdattaa paljon suurempi voima, joka tukee ja suojaa jokaisella askeleella. Tämä matka, jonka kuljette yhdessä, on erityinen. Se on jotain, mitä harvat saavat kokea elämässään. Se on rakkaus, joka ylittää tavallisuuden, joka haastaa normit ja joka ennen kaikkea tuo parannusta ja kasvua teille molemmille.
Luota tähän prosessiin ja anna universumin jatkaa teidän ohjaamistanne kohti jo ennalta määrättyä kohtaloa. Nyt kun olet tietoisempi tämän prosessin syvyydestä, on tärkeää pitää mielessä, että edessäsi on jatkuva matka yhteiseen kasvuun. Teidän välillänne on harvinaista, erityistä, ja kuten kaikki arvokas, se vaatii huolenpitoa, kärsivällisyyttä ja omistautumista. Universumi valmistelee maaperää jotain suurta varten, jotain minkä te kaksi voitte rakentaa yhdessä, mutta se vaatii teiltä molemmilta halua avautua, luottaa ja antautua tälle rakkaudelle. Enkelit pyytävät sinua pitämään valosi loistamassa. Loppujen lopuksi se oli tämä valo, joka kiinnitti tämän henkilön huomion alun perin. Hän näki sinussa jotain, joka sai hänet uskomaan uudelleen rakkauteen, jotain mikä herätti hänessä toivon, jota hän ehkä ei tiennyt enää omaavansa. Ja nyt, kun hän lähestyy, tämä valo tulee olemaan entistä tärkeämpää. Olet tasapainon lähde, turvasatama, johon hän voi levätä kun epäilykset ja pelot yrittävät hiipiä takaisin. Enkelisi haluavat sinun tietävän, että suurempi voima toimii puolestasi. Vaikka kaikki näyttäisi epävarmalta, kun sanat eivät riitä selittämään mitä tunnette, muista, että rakkaus on kieli, joka ylittää sanat. Se on jotain tunnettua, elettyä, ja se ilmenee hienovaraisilla tavoilla. Pelkkä se tosiasia, että olette yhdessä, valmiita jakamaan tätä matkaa, on jo todiste siitä, että tämä rakkaus kasvaa ja vahvistuu joka päivä. Tulet myös huomaamaan, että mitä enemmän hän avautuu, tulee olemaan hetkiä äärimmäisestä yhteydestä välillänne. Hetkiä, jolloin kaikki tuntuu virtaavan luonnollisesti, ikään kuin universumi olisi sovittanut jokaisen yksityiskohdan niin, että olisitte oikeassa paikassa, oikeaan aikaan. Nämä hetket ovat enkeleiden lahjoja, merkkejä siitä, että olette oikealla tiellä, luomassa jotain todella erityistä yhdessä. Kuitenkin enkelisi haluavat myös sinun olevan valmis kohtaamaan matkan varrella mahdollisesti ilmenevät haasteet. Rakkaus ja yhteys eivät tarkoita sitä, että kaikki olisi helppoa koko ajan. Tämä henkilö kantaa vielä menneisyyden haavoja, ja nämä arvet saattavat ajoittain saada hänet epäröimään tai vaikeuksiin luottamuksen suhteen. Älä kuitenkaan anna sen lannistaa itseäsi. Jakamanne rakkaus omaa voiman parantaa nämä haavat, ja ajan myötä huomaat, että jokainen voitettu haaste vain vahvistaa suhdettanne. Enkelit osoittavat, että tämä on molemmille suuri oppimisen hetki. Te kasvatte, kehitytte, ja tämä on osa henkistä matkaanne yhdessä. Tässä suhteessa on syvyyttä, joka ulottuu pintaa syvemmälle. Teitä ohjataan kohti jotain suurempaa, jotain mikä on linjassa molempien sielun tarkoituksen kanssa. Tämä rakkaus ei ole sattumaa. Se on suunniteltu universumin toimesta tuomaan transformaatiota ja parantumista. Kun puhutaan parantumisesta, enkelit haluavat sinun ymmärtävän, että tämän matkan varrella myös parannat itseäsi. Et ehkä huomaa sitä nyt, mutta välillänne tapahtuvat asiat tuovat esiin tunteita ja kokemuksia, jotka tarvitsevat läpikäymistä ja parantamista. Tämä suhde ei ole ainoastaan toisesta henkilöstä, vaan myös sinusta itsestäsi. Universumi tarjoaa sinulle tilaisuuden kasvaa, löytää itsesi uudelleen ja yhdistyä syvimpään olemukseesi. Jokaisen uuden päivän ja jokaisen uuden keskustelun myötä muutut korkeammaksi versioksi itsestäsi. Ja tämä henkilö, joka kulkee oman parantumisen ja transformaation prosessinsa läpi, näyttelee merkittävää osaa tässä prosessissa. Autatte toisianne tulemaan vahvemmiksi, aidoimmiksi ja valmiimmiksi elämään rakkautta sen puhtaimmillaan muodossa. Nyt kun jatkat tätä matkaa, enkelisi pyytävät sinua säilyttämään uskosi ja luottamuksesi siihen, mitä on tulossa. Universumi siirtää kaikki tarvittavat palaset, jotta tämä rakkaus voi ilmentyä täydessä mittaansa. Saatat kohdata epävarmuuden hetkiä, mutta tiedä, että kaikki etenee jumalallisen suunnitelman mukaisesti. Tämä suunnitelma on sinun parhaaksesi, hänen parhaakseen ja teidän yhteisen matkanne parhaaksi. Kun tämä suhde syvenee, tulet huomaamaan, että pienet haasteet, jotka ilmaantuvat, ovat itse asiassa kasvun mahdollisuuksia. Jokainen voitettu este, jokainen selvitetty väärinkäsitys vahvistaa sitä sidettä, jota olette luomassa. Tämä on jotain, mitä harvat ihmiset kokevat elämässään. Mahdollisuus rakentaa jotain niin totta ja vahvaa, että se kestää ajan ja vastoinkäymiset, ja muuttuu ilon ja täyttymyksen lähteeksi teille molemmille. Enkelisi haluavat myös sinun tietävän,
että pian tämä henkilö tuntee olevansa valmis ilmaisemaan selkeämmin tunteensa sinua kohtaan. Hän ei ehkä käytä monimutkaisia sanoja, mutta hänen eleensä, asenteensa ja tapansa syventyä entistä enemmän elämääsi ovat merkkejä siitä, että hänen sydämensä on viimeinkin avautumassa täysin. Huomaat pienissä yksityiskohdissa sen, miten paljon hän arvostaa sinua, miten hyvä sinun läsnäolosi hänelle tekee, ja miten paljon hän haluaa tämän rakkauden kasvavan ja kukoistavan. Ja kun tämä hetki koittaa, kun hän lopulta antaa itselleen luvan elää tätä rakkautta täysimääräisesti, huomaat, että kaikki vaivannäkö, kärsivällisyys ja usko, jotka olet tähän asti säilyttänyt, ovat olleet sen arvoisia. Olette astumassa uuteen vaiheeseen, yhteyden vaiheeseen, jossa olette molemmat tasapainossa ei vain tunteellisesti vaan myös hengellisesti. Tämä on kohtalo, jonka enkelisi ovat varanneet teille. Suhde, jossa rakkaus on kaiken perusta, ja luottamus, kunnioitus ja keskinäinen huolenpito ovat horjumatomia. Ja kun katsotte taaksepäin, näette, että koko matka, jonka olette kulkeneet yhdessä, sen nousut ja laskut, epäilyt ja varmuudet, oli juuri sitä mitä tarvitsitte päästäksenne tähän pisteeseen. Jokainen askel oli tärkeä, jokainen haaste oli mahdollisuus oppia, kasvaa ja tulla vahvemmaksi. Nyt olette valmiita elämään tätä rakkautta täysimääräisesti. Enkelinne haluavat sinun muistavan hyvin tärkeän asian. Ansaitset tämän rakkauden. Ansaitset kokea tämän muuntautumiskokemuksen. Ansaitset tuntea koko sen onnen ja ilon, joka on juuri tulossa elämääsi. Ennen kaikkea ansaitset tulla rakastetuksi syvästi ja aidosti. Tuleva on suunaus, ja enkelinne ovat kanssasi jokaisella askeleella, ohjaten ja suojellen, jotta tämä matka olisi täynnä valoa ja onnea. Anna hengesi omaksua nämä sanat, ja tunne niiden resonoi syvällä sisimmässäsi. Universumi haluaa parasta sinulle ja varmistaa positiivisen lopputuloksen, oli valintasi mikä tahansa. Kirjoita, otan vastaan ja hyväksyn kohtaloni ja kaiken mitä universumilla on minulle tarjottavana. Tehdäksesi tämän viestin ja sen sisältämät suunaukset omiksesi. Jätä myös positiivinen kommentti muille katsojille, jotka saattavat tarvita positiivisen sysäyksen päiväänsä. Universumi näkee tämän ystävällisyyden osoituksena. Nostakaamme toisiamme ja luokaamme yhdessä hyvää energiaa. Jos et vielä ole tilaaja kanavalla, tilaa nyt ja ole valppaana tärkeän viestin varalta, joka odottaa sinua seuraavassa videossa. Jumala ja universumi valaiskoon polkusi rauhalla, rakkaudella ja uskolla. Aamen.